Niin, sitten lähestytään Marjakammi-suoalueen jälkeen, missä oltiin, niin tullaan tänne Kempereen Linnakankaan puolelle ja täältä näkyykin jo koulua ja tuommoinen jääkenttä, kaukalokin tuossa oikealla on ja tuolla sitten oma autokin odottaa, tuonne mennään kohta. Lähdetään kotiin ja sitten työpäivää. Tänään tuolla hiihtoreitin varrella on ollut myös koululaisia ja tuolla näkyykin muutamia jo. Ne palaa myös tänne koululle ja niillä koulupäivä varmaan jatkuu sitten liikunnan jälkeen. Mutta nyt minä lähden tuonne alas kohti autoa ja katsotaan miten meikäläisin käy. Pitäkää kiinni. Siinä pojat oli hiihtämöstä tulivat. Tuosta aikanaan menee sitten ladut ilmeisesti tuonne Ouluun Metsokankaan puolelle, missä asutaan, mutta vielä ne on tossa kunnossa. Ei pääse hiihtämään. Ja tästä vielä näkymään tuonne ylös, mistä äsken tuli. Heippa ralla!